Ei yksi kuuluisa rikas perhe, mutta on nyt vähän vaatetus kesken. Joten joo. Nyt on vaikka nyt tänään täällä. Joten. Anteeksi keskeytyksestä. Ne vaan. Äiti oli vaan vesihana päällä, ei se paisene mitään. Joo, mä voisin nyt viedä mun vaatteet. Ja tänään pitää käydä aika monessa paikassa. Yeah. No ei se ole mitään kivaa edes. Okei, voitteko sitä nyt mennä? Joten kello on nyt oikeasti niin kuin 10. Koska. Joo. Näitä on nyt vaan lastenvaatteet. Nytpä vaan niin mun mielen. Ja sitten menee ylös. Mä en jaksa enää. Mä en jaksa tätä vaatehyllyä. Mä katon, jos mä löytäisin täältä jonkun kivan vaaterekin tai hyllyn. Haluaisin kyllä vaaterekin ja niinku vaatehyllyn. Okei, nyt kyllä mä tilaan. Tossa on ihana ja tossa ja noin. Nyt vaan odotellaan. Toivottavasti ne tulee. Jos ne ei tule, niin meni vaan turhaa rahaa. Okei, mä menen vaikka nyt ylös takaa. Tehän ootte siinä. Kuultiin kyllä kaikki. Mutta sehän on ihan, että meidän ei tilata sinua. Kohta sitten pitää alkaa valmistautua pitää alkaa valmistautua päikkäreihin. Ja siis mä voin nyt jäädä leikkiä niiden kanssa. Okei, mutta hei. No, sun pitää kyllä vaihtaa joku vaate. Voihan nyt tää. Me lähdetään nyt hakemaan niitä vanhoja kamoja sieltä meidän talosta. Ok. Niin me lähdetään nyt. Voi ei. Kauan jäänyt tähän. Mun pitää ottaa mukaan. Mennään vielä. Täällä oli niinku semmonen, että leijuu jotain just sanoo. Tänne, mihin nyt lasket? Nyt nää niinku lähtee. Ja okei, nyt lähdetään kyllä äkkiä. Koska mä en jaksa olla täällä. Vaikka täällä ei oo sotkuskaan, mutta joo. Okei, siis 5 tähden hotelli. Oli ihan ylimmässä kerroksessa. Okei, siis mä menin suoraan tonne. Täällähän nämä meidän vanhat vaatteet, lykkarit. Nämä on kyllä aika rumia, mutta mitä se haittaa? Mä vielä yritän katsoa lastenhuoneen.
Okei, nyt nää tuli niinku tänne lasten muodolle. Mä noin onks tää ihan hieno? Tähän on aika hieno. Okei. Tämä on siis niinku vanha huone. Aika vanha. Joten näkisin, että täältä. Koska tää on yksi poika. Siis nää kävi sitten samalla ostauksilla. No, ei sitten käy, koska mä jaksan. Okei. En moikkaa. Koska tämän mielestä on niinku sotkusta. No. Joko te tulitte jo? Me käytiin vaan hakee sieltä meidän hotellista ne. Tai mä meidän niin hotellihuone. Ei, mun kotihuoneesta siis. Tai ne jutut ja häivyttiin. Nyt kyllä mä vaihan tän nihkeen ärsyttävän puvun. No, niin, laitetaan hienompaa päälle. Mä laitan täällä isolla hirveästi vaan. Ihan sama. Voinkin ostaa paljon sitä vaatteita. Miten vaikka nyt tää on, koska mä en tiedä. Inni, haluat katsoa? Mitä? Tässä on siirryrätsästämässä. Älkää siis ihmetelkö. Mutta joo. Mikä sulla on? Mun jutut taisi tulla postissa. Mitkä jutut? Mun uusi vaatehylly ja valtarekki. Eiks me just sanottu, että sä et tilaa kuukauteen niitä, kun sä oot arestissa kuukauden? Tai no, niinku vielä viikon. Joo, mut moikka! Mä teen joka poko videoita. Ei. Voi mennä ottaa sitä kasaa vaan. Ei, minä en kyllä mitään iloinen ole. Hei, pistä. Te luitte. Joo. Se vähän outoa, mutta joo. Ne siis on mun huoneessa. Mut leikissä nyt ne oli. Sinä kasas. Mut ei sun pitää ottaa sun vaatteet tosta pois. Joo. Mitä ottaa kaikki niistä? Sit. Okei, mitenkö sillä? Mitä? Mitä ottaa täältä? No, nyt uikkareet kyllä ei tarvitse, joten... Ja nyt mä katon jotain. Mitä niinku täällä olisi tänään? Mun pitäisi edes tietää. No nyt tekis tämmösen. Ja sitten se vaaterekki kai tässä. Älkää ihmetelkö tausta-ääniä, koska äiti pelaa ja huutaa ihan täysin. Okei. Nyt totuuden hetki. Onko tämä hieno kaappi? Aika hieno, kun me kasattiin tää. Miten nyt
tulee niinku tänne tulee niinku kaikki yökkärit ja muut syvät vaatteet. Niinku sopivat ja niinku rennot. Noin tossa vaaterekissa on rennot ja täällä on niinku kaikki tämmöset. Tää on rento ja tää se menee tuohon. Ja tää ei oo mikään rento. Okei, nyt sä saat sun kaappi niinku tänne säilyskiva-tilaa. Joo. Älä vaan sano, että sä tilasit meikkiä. En tilannut. Okei, outoa. Koska se ei saa käyttää mitään meikkejä. Me voidaan nyt katsoa tämmöstä. Okei, ei saa todellakaan. Sentään ei oo huomannut. Pitää vähän tälleen, koska niin ei todellakaan saa tietää tästä. Että mun ei paljon meikkejä. Koska ei. Kuinka paljon sit siellä on oikeesti? Oi hyviä, kun mä teen tätä sarjaa. Okei. Mutta mä laitan nyt vaikka tän, koska tää on kiva. Mutta joo. No, mä oon varmaan sen ikäinen, että kyllä mä saan pitää meikkejä. Mutta mä en käytä niitä kuvaan bileissä. Mutta joo. Tähän voi mennä niinku toi. Koska tää on niinku yleinen vaatepota. Tsikkumoin. Moikka. Moi. Missä pikkuset on? Niin, missä pikkuset on? Hän leikkii ylhäällä. Nyt niinku on ilta. Musta tuntuu, että joku huisi meitä. Huisiko joku meitä? Kysyttiin vaan, että missä te olette. Okei, mutta me oltiin tuolla ylhäällä. Okei. Leikkimässä supersankareita. Okei. Mikä on tässä? Mä en kuulu sitä. Missä vauva on? Sen kyllä paikka ehkä ois. Miksi teidän kaikkien nimet on tommoset? Ei minkään takia. Mäpäs menen nytten ylös katsomaan vauvaa. Ootko tekemään auan ylös? Ei olla. Nyt pitää hakea vauvaa. Jep. Tuu pätee kakseen.